Ja siis te voitte tulla tänne maahan. Tän nimi on Tubettajat 2. Tänne te pääsette aina sillä VL. Joo, ja mä en puhu tässä alussa. Mä katsoin, että kuinka monen pinna pitää, jos mä en puhu loppuun asti. Ja tässä mä nyt pelaan tän randomin kanssa. Mä en edes tunne tota. Joo, siis. Joo, eli se oikea nimi ei olekaan. Se vaan pelasi väärän käyttäjällä hitsi. Lol. Tyyppiä ja kyllä pitää oikeat käyttäjää. Okei. Joo. Mut siis, te voitte tulla tänne, tää on Tubettajat 2. Sen näkyy. Tai no, nyt se tuli sillä toisella. Joo, ja jee. Joo, ja tässä vähän tanssitaan, kun se odotetaan, että kirjoittaa. Joo. Pyydän nyt. Joo. Okay. Joo. Joo, eli me näköjään sekaillaan eri maissa. Mennään johonkin randomeihin ja yritetään skämmätä siellä. Nee. Joo. Ja mä siis pelaan ehkä tänään vielä illalla jonkun muunkinkaan. Mä nyt tässä vaan kiirrettele kaikkia tonne. Sillä muuten toikin näkisi ne silleen. Joo, ehkä teille portataan sen luo. Joo, mennään sen maahan eka. Joo. Suomitradeen nopea sitten teleporttaan sen luo, jos se on vielä mennyt. Joo, nyt. Joo, näköjään se löysi jonkun tällaisen maa. Jee. Mitäkö me tehdään tähän? Tää on lukittu. Se olisi hyvin ruusia. Onko tää sen maa vaikka ne? Kenen maa tää on? Lollipop. Okei, toi on melkein hyvä. Ja näköjään tässä vähän tehdään tätä juttua. Joo. Elikkä täällä mennään vaikka tonne takaisin. Elikkä tää on siis Tubettajat 2. Mä pian lopetan tän kuvauksen. Mä en tee tästä kovin pitkää. Mä käydään vielä yhdessä maassa ja sitten mä lopetan sen kuvauksen. Ui. Kuinka pitkälle me mennään? Loppuuks tää sinne ikinä? No niin. Joo. Yeah. Joo, mä en edes tiedä mikä tää on. Okei. Tää on joku parkour-mätti silleen. Oisko? Ei, se on lukittu. No mikä? Eikö niin se meni täällä? En edes muistanut. Onks tää joku parkour? Mitä tuossa lukee? Air Tower. Mennä sinne. Itse tää on vaikea air.
Mennään suusiksi tonne Artoveriin. Se näytti kivalta. Sitä Iceover. Ei, me luisittiin. Nyt se kiivetään. Ei kiivetäkään. Tää on aika kiva vermo. Mikä tää nyt oli? Täällä. Okei. Joo, täällä voisi kuvata jotain parkouria tässä just. Ei kun niitä ei päässyt. Tää on aika monimutkainen serveri silleen. Tää on aika vaikeakin. Oota, mihin toi meni? Ihmiset. Joo, ja se ois moro.